Minä olen Aki ja tässä perinnetaitoihin liittyvässä videossa esittelemme teille perinnehiekkavalumenetelmän ja sen kuinka metalli varsinaisesti valetaan lopputuotteeksi. Eli kuinka valmiista hiekkavalumuotista saadaan tuotettua metallinen lopputuote. Tänään valetaan alumiinista ja varsinaisesti taitoa esittelemässä on kaksi tähän alalle erikoistunutta mestaria, jotka ovat harjoittaneet tätä harrastevalaamista jo vuosia. Ja ruvetaan katsoa, miten alumiinimöhköstä saadaan tuotettua varsinainen lopputuote. No niin, nyt aloitamme alumiinimetallin hiekkavalumuottiin tämän varsinaisen sulatusvaiheen aloituksen. Eli täällä on edellinen sulatusvaihe tai kaatovaihe saatu suoritettua. Nyt aloitamme ikään kuin alusta. Eli meillä on täällä sulatusuuni, jolla me haluamamme metalli sulatetaan sulamuotoon. Tänne uuniin asennetaan tällainen upokkaaksi sanottu kippo, joka ladataan sitten tällä kertaa alumiinilla. Ja tuo kippo sitten nostetaan tänne uuniin ja sitä aletaan sulattaa, ja sen jälkeen kun se on sulatettu metalli sulaa muotoon, niin se voidaan kaataa näihin meidän tekemiimme muotteihin. Joo. Eli tuo käyttämämme astia, upokas, nostetaan tuonne sulatusuunin sisälle. Nostetaan kansi. Tämän jälkeen uuniin nostetaan vielä kansi päälle. Sitten on vielä semmonen suojapelti, joka vähän estää sen lämmön karkaamista. Joo, eli tuohon kannen päälle tulee vielä tuommoinen ylimääräinen pelti sitten, joka sitten pitää tuon lämmön paremmin tuolla uunin sisällä. Ja tämän jälkeen uunin nestekaasu toho käynnistetään ja sillä aletaan lämmittää tuota upokasta. Kuinka kauan tuo lämmitys yleensä kestää? 45 minuuttia. Eli lämmitys kestää yleensä noin 45 minuuttia tämän tehoisella nestekaasu-lämmittimellä. Ja tietenkin jos on edellinen satsi jo kaadettu, niin se on varmaan nopeammin sitten lämmin tuo toinen erä. Voi mennä jo 30 minuuttia. Ja tosiaan tuossa ladattiin tuo uuni. Ja täällä on sitten vastaavasti jo kaadettuja valuversioita jäähtymässä. Eikä täältä näkee minkälainen tuo muotti on se kaatamisen jälkeen. Siinä näkyy, että tuo metalli on tursunut tästä meidän muotin ilmareijistä. Sulametalli on siis täyttänyt tuo meidän onton tilan tuolla hiekkavalumuotissa. Ja nyt se muoti annetaan jäähtyä. Ja sitten kun se on jäähtynyt, niin se voidaan purkaa ja sitten todeta, että se tuo muoto on haluttu. Eli me ollaan saatu sitten halutun mallinen esine valettua. Nyt on kyseessä tämän sulatusvaiheen mittaukset. Eli mittaamme tuon sulan metallin lämpötilaa. Ja mittarin mukaan näyttää sitten tuo lämpötila on yli 800 astetta. Se on riittävä. Ja tämä on kuulemma riittävä lämpötila alumiinimetallin kaatamiselle tuonne muotteihin. Seuraavaksi sitten poistetaan kuona. Eli kuona poistetaan tuosta kipon pinnasta, jotta se kuona ei sitten häiritse tuota varsinaista valutuotetta. Kuona poistetaan tämmöisellä metallikaapimella ja se erotellaan tuolta pinnasta. Ja on tietenkin sanomattakin selvä, että tässä kannattaa käyttää ihan tämmöisiä tulityövälineisiin soveltuvia suojavaatetuksia, eli hanskoja ja kenkiä ja tietenkin suojaavaa haalaria ja kaikkia kuuman kestävää varustusta. No niin,
hiekkavalumuottien valamistilanteessa ollaan taas siinä vaiheessa, että tehdään viimeisiä lämpötilamittauksia ennen sulametallin kaatamista muotteihin. Tässä varmistetaan, että sulametalli on tällä kertaa alumiini on yli 800 asteinen, jonka jälkeen se voidaan sitten turvallisesti kaataa noihin meidän hiekkavalumuotteihin. Tuo uunin kaasupolttimo sammutellaan. Poistetaan uunin päällä olevat suojat pois. Sitten nostetaan uunin päätykansi tai päällykansi pois tieltä, jonka jälkeen sulaa metallia sisältävä upokas nostetaan kaatotelineeseen. Tämän jälkeen sulametalliliuos kaadetaan hiekkavalumuottiin, jolloin sulametalli täyttää tuolla muotin sisällä olevan onton kappaleen muodon. Tämä olikin hieman tulisempi homma. Ja tätä ei siis tosiaan kannata suorittaa sisätiloissa, koska tämä savua ja tulipalon vaara on siinä vaiheessa aika suuri. No niin. Kyllä se tämä ei hiekkaa se sinutella. Tässä siis näkyy lähikuvassa tuo metalliupokas. Että on tosiaan eri kokoisia, eri käyttötarkoituksia varten. Tietenkin mitä pienempi upokas se on, niin sitä vähemmän sinne mahtuu tavaraa, mutta se sitten taas nopeammin sulaa se tavara. Sitten taas isompi upokas kelpaa tämmöisiin isompien kappaleiden tai isompien määrien tuottamiseen. Ja sen jälkeen kun valut on suoritettu, niin tuo upokas kannattaa jättää vielä tänne uuniin, jotta se jäähtyy hitaammin ja se sitten kestää useampia kaatokertoja. Nostetaanko meihin vähän kansikin? Kansikin vielä päälle. Tämä jäähtyy siihen. Sen takia se hiljaa jäähtyy, että se ei säry tumoa siihen halki. Ja uunikin on hyvä, että se jäähtyy hiljaa. Annetaan se sitten jäähtyy siihen. Ja tuo ylimääräinen ei mitään jää, niin se kaitaan tuommoiseen. Niin tosiaan sitten tänne on meidän mestarimme tehneet tämmösen kaukalon, johon sitten voi tämän ylimääräisen valuaineksen, eli sulan metallin kaataa, jolloin se jää sitten tuommoiseksi ikään kuin harkoksi, jotta se on seuraavalla kerralla helpompi sitten sulattaa. Jos se tehdään tuommoisiin harkkoihin sitten. Tuossa näkyy sitä kuonaa, mitä kuorittiin metalli tuo upokkaan pinnalta ennen kaatovaihetta. Eli tämä on semmoista epäpuhtaampaa kertymää, mitä tulee siihen sulan metallin pinnalle. Tässä tosiaan on tämä laitteisto, eli uuni, eristetty uuni. Siellä on nestekaasulla toimiva toho, nestekaasupoltin, venttiileineen. Ja letkusto johtaa sitten tänne meidän nestekaasupulloon, joka ui sitten tämmöisessä lämpimässä vedessä, joka sitten estää tämän pullon jäätymistä pitkässä polttoprosessissa. Työkalut on itse tehtyjä, eli tämä on tämmönen upokkaan kaappaus tai kanto työkalu. Se on 2 miehen nostettava kahva, joka sitten kiristyy sen upokkaan ympärille nostettaessa. Eli se on ikään kuin itse lukitseva. Sitten tässä näkyy tämä meidän kaatokahva. Upokas mahtuu hyvästi tuonne keskelle. Ja sitten siinä on tommonen lukitusmekanismi, joka pitää sen upokkaan paikallaan kaataessa. Täällä näkyy meidän
juuri kaadettuja hiekkavalumuotteja. Ja tosiaan kärryää vielä, koska tuo metalli oli sitä 800 asteesta, niin se kannattaa antaa jäähtyä ennen varsinaista purkamista ja lopputuotteiden tutkiskelua. No niin, nyt tilanne on sellainen, että täällä meillä on valettuja hiekkavalumuotteja. Täällä tuo viimeisin valukerta höyryä vielä. Tätä me ei aleta purkamaan, koska se on vielä tuli kuuma. Mutta sitten seuraa tämä jännittävin osuus, eli yhden jäähtyneen valumuotin aukaisu. Eli nyt selviää, minkälainen tuote meillä tuli. Ja kyllä, täältä tuli alumiininen patsas. Eli nyt täältä mestarimme irroittaa tämän valetun esineen tältä taotusta hiekasta. Ja sitten meillä rupeaa selviämään se lopullinen muoto. Tämähän on vielä tämmönen karkea valu, eli siinä näkyy nämä kaatoväylätkin. Että se kaetaan ja täältä työnnetään nämä ilmat pois, eli ilmareijät tulee joka nurkkaan ja se sieltä työntää eellä ilman pois. Samalla sitä tulee sitten se valukin kyllä näkyviin, mutta jos siellä ei ole tätä ilmareikää, niin se tulee huokonen tuo valu, eli se ei pääse tuo ilman eellä pakenemaan. Aivan, Tämä eli on tämä niin sanottu valuaihio, eli tästä joudutaan vielä siistiin nämä ylimääräiset. Muoti saa kuitenkin tulee siihen jakopintaan sen verran niin aivan vastakkain tai jää pieni rako, niin se pääsee sitä pulsuttaan tuota metallia. Aivan. Eli tämä on lähestulkoon lopullista vastaavaa, että sitä pikkusen siistitään tätä valettua tulosta, otetaan noita karstoja mitä jää reunalle, niin niitä rapsitaan pois, kiilotellaan ja sittenhän tämä voi tietenkin maalata haluamallaan värillä. No. Hiekasta nyt otetaan tämä musta palannut aine, kerätään pois ja tämä punainen hiekka seulotaan ja se käytetään niin uudelleen, eli tässä ei hukkaannu muuta kuin tämä nokinen aine otetaan tästä pois. Tämä on tämmöistä ilmeisesti öljyhiekkaa, tämmöistä punertavaa. Tämä on siitä erikoista, että tästä voi tehdä hyvin tämmöisiä hiekkakakkuja. Eli tämä muuten murenevaa, mutta sitten kun tätä taotaan voimalla, niin se kiinteytyy tosi tämmöiseksi kiinteäksi. Sitten kun sinne lyödään tuo aihiopatsas väliin, käännetään tuo toinen muotin osio päälle ja taotaan se patsas ikään kuin umpeen, niin se tekee tämmöisen onkalon sinne. Ja ennen valmista se sitten tuo meidän aihio otetaan tältä välistä pois, kasataan uudelleen, jolloin se jää ontoksi tämä meidän haluttu muoto. Ja se sitten tällä lailla metallia kaatamalla, sulaa metallia kaatamalla muottiin sitten saadaan tämmönen vastaava tuote, mitä se alkuperäinen oli. Ja täällä tosiaan näkyy hieman tätä onttoa muotoa. Eli se oli tommonen ontto, tämän kyseisen patsaan kopio tuolla muotissa. Ja nyt kun se kaadettiin tuo sulametalli, niin se muodosti tämmöisen vastaavan patsaan. Ja siihen saa aika hienojakoisiakin muotoja, että nämä meidän mestarit on oppinut vuosien saatossa tämän hallitsemaan tämän valutekniikan, jolloin saadaan sitten kerralla hyvä tulos.